Valmistautuminen on kiitos sujunut oikein hyvin, että peruskuntakauden jälkeen nyt ollaan puolitoista kuukautta kuukausi paljon sparrailtu, paljon tehtäväotteluita ja oikein kivasti. Tosi innoissaan Rosan debyytistä, se on tosi paljon taitoa ja myös voimaa ja se kombinaatio on semmoinen, että odotan hyvin paljon, että pääsen näkemään miltä se näyttää kehässä. Tosi paljon luonnollista lahjakkuutta ja taitoa. Silmä on alusta asti ollut tosi hyvä ja iso tulevaisuus, kun malttaa treenata tällä tavalla kuin nyt. Ja odotan, että pääsee vaan näyttämään. On äärimmäisen näppärä, taitava nyrkkeilijä. Tosi hyvä liikkumaan, tosi hyvä vastaiskemään. Pystyy nyrkkeilemään kaikilta etäisyyksiltä. Tai olisi salin ihan taitavimpia nyrkkeilijöitä.